Ei haitannut, ei haitannut. Sovitaanko ihan nyt kaikki yhteisesti ja pistetään tuonne yläkertaankin kommentteja, että Sade oli sitten tässä. Moi. Agility radalla lähtövuoroon. 297 Pastorukselin Terrieri Ville ja Juha Aletus Agility ry. Koulutustaito 298 Lillos, 299 Karo, 300 Rohi. Meillä täällä Hyppyradalla menossa jo numerolla 209, se oli Uni, Mila Orali, Liston Agility Warriors. Tautuu 210 Ranja, 211 Siiri, 213 Orma.